Huomenta. On maanantai 14. päivä joulukuuta ja sitten olisi taas rapsuttelujen aika. Tässä nämä viralliset valvojat odottaa jo malttamattomana sitä hetkeä, että luukut avautuu. Elikkä luukku 14. Jos aloitettaisiin tällä kertaa tästä suklaisesta versiosta. Se on täällä ihan keskellä. Ja sieltä löytyy juna. Kaverukset siinä odottaa malttamattomana. Ja sieltä paljastuu sitten se kalenteri, joka on veikkauksen. Ja sitten luukku 14. Sydän. Se menee tonne Se meni tonne 5000 euron riviin. Ja sieltä näköjään puuttuu 2 kappaletta sydämiä 5000 euron rivistä. Ja seuraava. Kirje. Se on kirje. Ja kirje löytyy tuolta alarivistä. Noin 200 euron. Siitä puuttuu 3. Näin on korkattu tämä ihana maanantai. Ihana maanantai. Kyllä on nyt sitten avattu. Että semmonen versio se. Sieltä sitten puuttuu. Mitä puuttuu? Tuo on nyt sitten 5 euroa. Puuttuu 1 kappale. 5 000:sta 2. Ja on siinä noita 50 ja 20, josta 2 puuttuu. Näin. Ja täällä sitten puuttuu vähän enemmän. No 10.1. Siinä oli sitten päivä 14. Ja täällä nämä valvojat hoitivat työnsä. Noin. Ei kai siinä muuta kuin kahvi taas tippumaan näin aamusta ja katsotaan sitten siitä eteenpäin. Hyvää maanantaita kaikille. Palaillaan taas asiaan tarvittaessa ja eipä mulla muuta. Heippa hei.